Hamppu voisi korvata rakennusmateriaaliksi ja sopia rakennusmateriaaliksi myös kylmään Pohjolaan. Hamppuseinää rakennetaan hamppua, kalkkia ja savitiilimurskaa sisältävästä massasta. Turussa hamppurakentamiskurssilla opettanut asiantuntija sanoo seinän kestävän myös pakkasta. It is both insulating and heat storing, so that you get a warm building that contains the heat but also stores it, so the building itself is warm. Vähän vettä pitää lisää. With all architecture, there is an aspect of detailing, getting the details right for particular climates, and so it will be a question of covering the outside of the building in the appropriate materials and designing the foundations in the right way to create the ideal conditions for the weather you have here. Vielä katsaus nettitarjontaamme lähettämistänne sää- ja luontokuvista.